81. Vasen eri lyhyt. Vasen eri miinus lyhyt. 8. Nyppy keskeltä alas. 101. Nyppy heti vasen K loiva aukee lopussa. 8. Näillä renkailla on hirveä aijat seuraavassa. Nyppy keskeltä, 6. Pitkä nyppy keskeltä alas, 121. Tarkasti vaan. Joo. Koitan ajaa puhtaan. Juu. Nyppy keskeltä, 8. Vasen K pyöree. 8. Toistan vasen K pyöree, 8. Nyppy ja vasen eri miinus 100. Nyppy alas 4. Vasen eri miinus ja oikee K pyöree pirun pitkä. K pyöree pirun pitkä 4. Vasen eri miinus 6. Nyppy ja oikee eri kirraa alas 4. Kirraa tässä. Ja rauhoita vaan. No. Vasen eri yli 9. Oikee K loiva 100. Oikee tiukka risteys. Toistan oikee tiukka risteys. 100. Pitkä nyppy 6. Nyppy oikee laita alas ja vasen eri miinus lyhyt ja oikee K loiva yli 8. Toistan oikee K loiva yli 8. Pikku nyppy 4. Vasen eri miinus 6. Oikee tiukka risteys. Ja tohon taakse. 6 vasen eri miinus lopussa yli 81. Vasen tiukka ja oikee eri. Toistan vasen tiukka ja oikee eri. 6 Nyppy keskeltä alas ja vasen eri miinus ja oikee eri 81. Vasen K loiva sumppuun ja oikee helppo jatkuu. Nyppy vasen laita kertaa 2 ja oikee helppo 4. Vasen helppo 2, oikee eri miinus pidä. Joo. Jarru oikee tiukka risteys. 6. Se osuu. 6 vasen eri miinus ja vasen täys alas ja oikee eri miinus 6 vasen täys. Toistan vasen täys 6 oikee täys alas 100. Pitkä nyppy keskeltä, 121, vasen K alussa yli, pidä, vasen K alussa yli, pidä, 6, vasen täys yli, 101, oikee vasen suoraksi ja oikee eri, miinus, 101. Pitkä nyppy, 100, huomio, vasen tiukka ja oikee K lyhyt. Toistan, vasen tiukka ja oikee K lyhyt, 4. Vasen eri, miinus.
Hyvin tuli. Kyllä. En tiedä aikaa, mutta... tuntuu ainakin. Tuntuu, että tultiin lujaa. Oliko meillä kamera edes? On. Hyvä. Kuka lyhyt, älä, koivu sisällä. 2. Huomio, vasen eri, lyhyt. Ja nyppy heti oikee, loiva. Heti, vasen eri, lyhyt. 4. Huomio oikee, hidas, pyöree alas. Ja vasen K, sumppuun. Nyppy oikee laita ja vasen K ylös ja oikee eri ylös. 7. Vasen helppo ja oikee tiukka risteys. Huomio. Oikee ja vasen helppo, heti oikee K yli, helppo alku. 6. Oikee K lyhyt ja vasen K lyhyt. 4. Oikee helppo yli. 6. Oikee tiukka lyhyt ja vasen tiukka pyöree. 6. Vasen eri yli, jatkuu vasen eri loiva. 2. Oikee K kirraa sumppuun. Ja huomio, vasen eri. Heti nyppy oikee, tiukka risteys isolle. 400. Jatkuu vasen eri ja vasen K risteys. Tarkka. 6. Oikee eri yli, pitkä ja vasen K lyhyt, pidä sumppuun ja oikee eri, 6. Huomio, nyppy oikee laita, tarkka, sido vähän, 8, vasen K, älä, 6. Oikee K, pirun pitkä, pyöree ylös, lopussa yli, lopussa vähän. Ja nyppy, odota oikee, tiukka, kapeelle, risteys. 4. Oikee helppo, lyhyt ja vasen K, loiva alussa yli. 6. Oikee eri ylös. 6. Vasen K. Loiva. 6. Nyppy alas. 61. Vasen helppo yli ja oikee helppo alas. 101. Vasen helppo yli. 4. Pikkunyppy. 4. Pikkunyppy. 8. Hae oikee eri, pirun pitkä, pidä kirraa vähän. 100. Vasen K, loiva. 6.